hypyssä vuoroon voimisteluseura Helsingin Tomi Tuuha. Tässä voimistelija, jolla ikää vasta 17 vuotta, eli todellinen tulevaisuuden lupaus ja sinänsä lunastanut jo paikkaansa tuolla aivan maailman kärjessä, sillä hän voitti maailman kapissa Ostravassa hyppyfinaalin. Todella upeasti hyppää ensimmäisen hypyn Tsubara kahdella kierteellä. Siinä sisältä arvo 6,2. Ja tuota maailman kapin voittoa ja sen ainutlaatuisuutta korostaa vielä se, että ainoastaan yhden kerran aiemmin suomalainen on pystynyt moiseen, kun Jari Mönkkönen voitti Rekin Glasgow'ssa 2001. Tuolla on erittäin hyvät ominaisuudet juuri tuohon hyppyyn. Todella nopeat, kimmoiset jalat ja myös hyvä volttipää noita kierteitä ja voltteja tekemään. Tomi Tuuhalle ensimmäisestä hypystä hurjat pisteet 15.700. Tuuhan valmentajana toimii Timo Holopainen ja tällä hetkellä Tuuha on Mäkelä-Rinteen urheilulukion koululainen. Todella upea toinen hyppy myös tähän kuervo koko kierteellä suorin vartaloin. Upea hyppytyöskentelyä Tomi Tuuhalta, jolla ei ole tällä hetkellä yhtään SM-tason mitalia vielä hallussaan, mutta todellakin upea se maailmankapin voitto. Kyllä tässä kultaa näillä hypyillä tänään otetaan. Eilisessä hypyn karsinnassa Tuuha oli täysin ylivoimainen hänen loppupisteensä silloin, kun 15.675 seuraavana tulleeseen Peet ja Mikkoseen eroa melkein piste, sillä Mikkonen sai silloin 14.700. Tomi Tuuhalle huikeat pisteet myös toisesta hypystä, eli 15.750, jotenka hypyn keskiarvopistemäärä 15.725. Tässä sitten hypyn lopputulokset, eli Tomi Tuuha ottaa voiton upeilla pisteillä 15.725, yli pisteen ero seuraavana tulleeseen Petja Mikkoseen, Tampereen Sisun edustajan, jolla pistemäärä tänään 14.625. Kolmas sija nuorelle Aaron Hotaselle Turun Pyrkivästä, joka on myös täällä järjestävänä seurana. Hänellä pisteet 13.950.